No niin, 10, 5, 4, 3, 2, up! Puhetta! Puhetta! Jatka. Mukaan Herkko, mukaan! Andit sillaa ja puhu kauemmat miehet mukaan. Sillaa ja puhu noin kauemmat miehet mukaan, ei sun tarvi mennä eellä. Mukaan jätkät, mukaan! Liikettä ja puhetta, sanotaan mihin ne ampuu! Puhetta! Ohi! Fiilareita kauden alussa. Kuka voittaa? Ruho. Kuka voittaa? Oho. Hyvä. Hokkiliitto just seuraa. Hieno homma. Tervetuloa. Ihan täysin, kato ei mulla ole pallolla. Jotain vaan pyöriä. Mä ajattelin, että mä juoksen siihen ja sitten lyöt yksi. Mä pelkäsin sitä, että kun mä ammun, että sä löit vaihtoa, koska just semmosessa tilanteessa... Just sellaisessa tilanteessa... Mä katsoin, että nyt se yrittää treidiä siinä. Joo. Eikö se oli niin, ei siinä ei ole mitään. Joo. Sanotaan, että jos se mutka olisi ollut ylhäällä. No vittu ois voinut. Mut mä en puhu sulle enää, koska sä kritisoit mun peliä. Se oli innoittavaa, kun pääsi leikkiin ja sit kun oli vähän vanhaa rasvaa linsessä, niin näki vaan niinku siluetteina sen sieltä saakeli tuolla Onneksi mä oon niin iso, että ketut alkaa ulvomaan.